Hei ja tervetuloa videoon. Tarkoituksena on tällä videolla kertoa teille, kuinka minusta tuli pyörätuolin käyttäjä. Ja mitä siitä seurasi. Kaikki alkoi jo ennen vuotta 2022, jolloin minulla todettiin selkäydinvamma, joka johtuu niskassa olevasta hermopinteestä. Mennäänpä ajassa taaksepäin. Noin 2015 rupesin tuntemaan pistelyä jaloissa, käsissä, kauheita kipuja nivelissä ja voimavarani rupesivat heikkenemään, vaikka silloin aktiivisesti kuntoilin ja kävin myös kuntosalilla. Tästä mennessämme vuosia eteenpäin, niin kivut vaan lisääntyi nivelissä ja sitten lääkärit tutki niveliä, niissä todettiin väljyyttä, mutta ei sen enempää, epäiltiin niitä kipujen syyksi. Kunto heikkeni ja heikkeni, kuntosalilla käynnin ja kaiken urheilun lopetin käytännössä hiukan ennen koronaa ja korona-aika meni vaan katsellessa omaa kuntoa ja se heikkenemistä. Alkuvuodesta 2021 mä rupesin laahaamaan jopa vasenta jalkaani perässäni osittain. Kävely oli huonoa. Kesä 2021 lomat ja muut meni ihan pieleen sen takia, että vasen puoli tuntuu jotenkin oudolta ja voimattomalta. Tullaan vuoteen 2022, jolloin jouduin sairaslomalle. Ja silloinkin epäiltiin vain noita minun nivelvaivoja, kun en päässyt enää kävelemään ja kävelin kävelykepin ja sauvojen avulla. Tilanne konkretisoitui, kun 22 maaliskuussa jouduin sairaalaan kaaduttuani matkalla terveyskeskukseen, en päässyt edes taksiin. Niin se seuraava kyyti olikin ambulanssi. Ja minut vietiin sairaalaan ja siellä tutkittiin, että eihän minulla ole luita poikki, että minut kotiutetaan, mutta mä vaan kerroin, että mä en pysty oikeasti kävelemään. No, eihän siinä muuta auttanut, kuin he laittoivat minulle semmoisen geriatrian osastolle. Ja sielläkin ihmeteltiin, että mikä on. Siellä kävi fysioterapeutti kokeilemassa ja kävelylaitteella yritettiin kävelyä, mutta se ei onnistunut ollenkaan. En pysynyt edes pystyssä. Pari päivää siellä levättyäni niin sain sydänperäisen keuhkoemboliakohtauksen ja jouduin tehovalvontaan. Sen jälkeen ruvettiin tutkimaan. Otettiin röntgeneitä keuhkoista, päästä, joka paikasta ja myös selkämagneetti. Ja sittenhän sen syy löytyi. Huoneeseeni tuli 3 lääkäriä ja he ilmoittivat, että minulla on hermopinne niskassa 3. ja 4. nikaman välissä. Ja leikkaus olisi tarpeellinen. Mutta en päässyt heti leikkaukseen sen takia, että minulla oli tämä keuhkoembolia menossa ja sen parantamisessa meni 3 viikkoa. Sen jälkeen minut vietiin Töölön sairaalaan ja siellä pääsin päivystysleikkaukseen
joka tehtiin lauantai-päivänä 9. huhtikuuta. Töölön sairaalassa maan osastolle minut siirrettiin sunnuntai-aamuna ja siellä maanantai-aamuna kävi fysioterapeutti sitten kävelylaitteen kanssa minua kävelyttämässä. Kävelin jonkun 10 metriä suhteellisen hyvinkin ja pysyin pystyssä sen laitteen avulla. Mutta sitten tuli tiistaipäivä ja minut päätettiin siirtää Kaunialan sairaalaan lepäämään leikkauksen rasituksesta. Ja siellä hän vierähtikin sitten 2 kuukautta. Itse sairastuin aika vakavastikin vatsatautiin, tuli masennukset, tuli kaikki muutkin ongelmat, itsemurha-ajatukset ja elämä oli sellaista, että en tiennyt mitä tulee tapahtumaan. Kaunialassa ei kuntoutusta pystytty koronan takia suorittamaan, että siellä oli kuntosalit kiinni, siellä oli kaikki uimahalli kiinni. Siellä kyllä päivittäin kävi 2 fysioterapeuttia ja minullekin pidettiin seisomisharjoituksia, eipä muuta. Sitten rupesin siellä kysymään, että no miten tästä eteenpäin ja osastolääkäri otti siitä kopin ja rupesi hommaamaan minua HUSille kuntoutukseen, jonne minut siirrettiin kesäkuun 22. päivä 22. Mutta sehän on jo, kuntoutus on seuraava tarina, eli jos haluat kuunnella minun tarinaani tähän päivään saakka, tykkää, kommentoi. Kiitos katselusta.